Vellu Koponen, täällä on KK nyt vähän leireilemässä ulkoilmaaktiviteettia ja tällaista, niin kerropa vähän, mitä meillä on ollut tässä tämän päivän ohjelmassa. No joo, ei, lähdettiin tuossa 3 jälkeen pyöräilemään tänne, missä nyt ollaakaan. Eli se oli sellainen reilu 40 kilsaa kimpas tultiin ja sen jälkeen tuossa ammuttiin vähän jousipyssyllä ja sitten oli sellainen mini bensihyppy. Tosi hauska juttu ja nyt ollaan tässä saunottu ja grillattu ja katsellaan vähän futista ja rentoudutaan ja vähän laitetaan välejä kuntoon. Mites, miltä Elo KK-paidassa on taas maistunut? Tosi kivaa on ollut palata, on paljon tuttuja ja muutenkin KK on, uskalla väittää, niin parhaat puitteet ja joka vuosi kovat tavoitteet. Ja nyt varsinkin kun me reenattiin joukkoina reilu kuukausi tossa, niin se alkaa olla jo lähellä SM-liiga juttu, että ei taida olla muualla juuri ollenkaan mestisengellä yhteistä treenaamista, että tosi kovat panokset ja ammattimaisempaa touhua koko ajan. Pari viime kautta olit tuolla Oulussa, niin mitä niiltä vuosilta jäi käteen? No, jälkimmäinen vuosi oli aikamoinen turistireissu, mutta se oli toisaalta, mä tein sen takia sinne sopparin, että saa olla niinku koko vuoden ammattilainen ja saa palkkaa 12 kuukautta, pääsee kesälläkin laittaa niin sanotusti pohjat kuntoon, fyysiset ominaisuudet ja totta kai lähdin peliaikaa tavoittelee siellä, mutta se oli sellaista katsomossa pokkorinin syöntiä, että turistireissu, eipä sinne. Ihan kiva kaupunki, mutta että no, ne on menneitä, turha tässä on enää niitä muistella. Ennen niitä Ouluvuosia olit KK:ssa yhden kauden, silloin profiloidut vähän enemmän tuollaiseksi puolustavaksi hyökkäjäksi. Mitä sut nähdään ensi kaudella? Joo, se meillä oli silloin tosi kova nippu silloin. Eka oli Kolekki jo ja sitten tuli Ika, niin hän on hirveän hyvässä tikissä ja luistelu ei ollut ihan kunnossa, niin ehkä mulle oli parempi se kolmas sentteri ja AV-pelaaja hyvä aloittaa, niin se vähän meni sitten sellaiseksi puolustavaksi rooliksi, mutta ei se ole pelkästään mun juttu, että kyllä mun tavoite olisi olla kumpaakin suuntaan tosi hyvä ja monipuolinen niin kuin nykyään pitäisi ollakin, että pystyy ratkoa pelejä, mutta pitää sellainen pelaa, että pystyy laittamaan ihan milloin vaan jäällä. Se olisi niin kuin tavoite. Että pitää vaan laittaa tuo luistelu kuntoon, niin eiköhän nyt hyökkäyspelikin sujuu paremmin.